Eli kyseessä on tosissaan hankkeen asuntolatoiminnan ABC:n info. Tervetuloa kaikille mukaan tähän tilaisuuteen. Ja tämän tarkoituksena on siis, että esitellään ihan pikaisesti projektiryhmä ja sen jälkeen on opetushallituksen puheenvuoron aika ja sitten esitellään myös tämä hanke yleisesti ja sitten hankkeen koulutusosioiden kouluttajat esittelee nämä koulutusosiot itsessään. Ja sitten voidaan katsoa lopussa vähän kysymyksiä ja ajatuksia, jos teille tulee jotain mieleen tähän hankkeeseen ja koulutusosioihin liittyen. Ja voitaisiin esittäytyä ensin projektiryhmäläiset. Ja mä oon siis Julia Taavitsainen ja toimin Live-säätiössä koulutussuunnittelijana. Ja Live-säätiö tosissaan koordinoi tätä hanketta, joten on projektikoordinaattori myös samalla. No, Hanna Halminen onkin tänään itse asiassa kipeä, mutta Hanna Halminen toimii sitten Spesian päädyssä koordinaattorina tässä hankkeessa. Ja sieltä Petteri voi vaikka availla vähän kameraa ja mikkiä esittäytyä. Joo, Petteri Ora Kiipula, säätiöstä Kiipula ammattiopistosta, terve vaan kaikille. Ja sitten ehkä myöhemmin äänessä enemmän. Tässä vaiheessa kiva, kun olette tullut paikalle kuuntelemaan. Yes, kiitos. Ja Virpi jakaa teille tuonne chattiin tuommoisen Flinga-linkin, niin voitte sitten, jos tässä tulee infon aikana jotain toiveita, kysymyksiä tai kommentteja, mitä haluatte jakaa meille tai mihin haluaisitte meiltä vastauksia tässä infon lopussa, niin kirjoitella sitten sinne Flingaan ihan rohkeasti. Et chatista löytyy sitten se linkki. Tähän alkuun voisin antaa puheenvuoron opetushallituksesta Tarja Heikkiselle ja Tiina Kärkkäiselle. Mä lopetan tämän diajaan, niin teillä onkin omat diat siellä käytössä. No niin, hyvää iltapäivää kaikille ja kiitos ensinnäkin tapahtuman järjestäjille, että järjestätte tällaisen asuntolatoiminnan koulutuskokonaisuuden, koska tämä tulee tarpeeseen. Ja minä olen Tarja Heikkinen opetushallituksesta ja sitten täällä on myös mukana. Tervehdys minunkin puolesta. Tiina Kärkkäinen, Tarjan kollega opetushallituksesta ja ammatillisen koulutuksen yksikössä työskentelen muun muassa opinto-ohjaukseen ja opiskelijahyvinvointiin liittyviä asioiden parissa. Mukava olla täällä. No, kiitos vielä kutsusta tähän tilaisuuteen. Minulla on näitä erityisen tuen ja vaativan erityisen tuen kysymyksiä vastuualueena ja sitten Tiinan kanssa vastaamme tästä asuntolatoiminnan kokonaisuudesta. Ja tässä niin kuin taustana historiana se, että tämä FCG-konsulttiyhtiö julkaisi keväällä 2022 tällaisen selvityksen tästä asuntolatoiminnasta ja siellä tuli palautetta siitä, että asuntolahenkilöstölle tulee järjestää koulutusta. Ja siellä nimenomaan henkilöstö toivoi koulutusta opiskelijoiden kohtaamiseen, siellä oli yhteisöllisyyden rakentamiseen ja opiskelijoiden hyvinvoinnin haasteisiin vastaamiseen ja niin edelleen. Ja sen takia on erittäin hienoa, että tämä koulutuskokonaisuus on nyt järjestetty ja siihen on rahoitus saatu. Mä ajattelin tässä vähän palautella mieliin tätä ammatillisen koulutuksen tehtävää, että mihin tämä asuntolatoiminta linkittyy, että joskus voi käydä niin, että kun opiskelijan kanssa tekee työtä ja on niitä arjen haasteita ja kaikenlaisia asioita siinä käsitellään, niin sitten unohtuu se, että minkä takia me olemme olemassa ja mikä meidän tehtävä on. Ja tuolla ammatillisen koulutuksen lainsäädännössä siellä on ihan säädetty ammatillisen koulutuksen tarkoitus ja ammatillisen koulutuksen tavoitteet. Ja vaikka joskus olisikin haastavaa opiskelijoiden kanssa, niin aina on hyvä palata ajattelemaan sitä, että minkä takia me tätä työtä tehdään. Ammatillinen koulutus on keskeisin toimija väestön ammatillisesta kouluttamisessa. Eli meillä on työvoimapula ja pula osaavista työntekijöistä, niin ammatillisella koulutuksella on keskeisin rooli tässä tehtävässä täyttää näitä yhteiskunnan vaatimuksia ja tarpeita. Ja sen takia tämä, että opiskelijat asuu erityisesti oppivelvolliset siellä asuntoloissa ja he saa tukea ja ohjausta siihen asumistoimintaan, mutta myös siihen muuhun kouluttautumiseen, niin se on tämän yhteiskunnan toiminnan kannalta
merkityksellistä toimintaa ja se työ, mitä tehdään, niin se on niille opiskelijoille merkityksellistä. Jos ei vaikka aina sillä hetkellä tuntuisi tai näyttäisi merkitykselliseltä, niin se on sitä heille jatkossa myöhemmin. Tämä työllistyminen on meillä niin kuin isona tavoitteena tässä ja toivomus on, että vaikka kaikki ei ehkä saavuttaisi ehkä kaikkia tutkinnon osien tavoitteita ja näin, niin että jokainen löytäisi sieltä omalta alueeltaan jonkinlaisen työpaikan ja jokainen työllistyisi ja kaikki kädet saataisiin työvoimaksi tähän yhteiskuntaan. Tämä on tämän ammatillisen koulutuksen keskeisen tehtävä niin kuin yhteiskunnan näkökulmasta. Sitten opiskelijoiden näkökulmasta, niin heille on keskeistä se niin kuin asuntolatoiminnan näkökulmasta, että siellä tarjotaan heille näitä harrastustoimintoja, joita siellä hyvin laajasti tarjotaan. Olemme niitä Tiinan kanssa käyneet näillä asuntolapäivillä läpi ja kuulleet niistä, niin ne on upeita kokonaisuuksia. Ja samoin tämä heidän niin kuin persoonallisen kehittymisen tukeminen. Heillä on oma, varsinkin näillä oppivelvollisilla, siellä on heillä haasteita. Juuri olemme kuulleet, että tämä korona, todennäköisesti korona, mutta varmaan muitakin tekijöitä siinä on, niin vaikuttaa näihin heidän sosiaalisiin taitoihinsa. Eli heillä voi olla vaikeuksia luoda sosiaalisia suhteita ja osallistua sosiaaliseen toimintaan. Ja tämä on yksi keskeinen tehtävä, mitä meidän niin kuin kaikkien tulee omassa työssä tukea näiden nuorten kasvussa. Tämä on niin kuin tämä ammatillisen koulutuksen yleinen keskeinen tehtävä ja toivotaan, että muistetaan tämä aina siellä arjen niin kuin tilanteissa. Sitten jos mennään niin kuin katsomaan vähän tarkemmin, että mitä meillä on tässä lähivuosien tavoitteita, niin tuolla hallitusohjelmassa ei ollut suoraan tähän asuntolatoimintaan mitään nostoja, että siellä olisi suoraan niin kuin tähän liittyviä tavoitteita, mutta siellä on yleisenä tavoitteena tämän oppimisen tuen järjestelmän kehittäminen tuolta varhaiskasvatuksesta toiselle asteelle. Ja tästä ei tällä hetkellä ole enempää tietoa varmaan oikeastaan kenelläkään, koska tämä hallitusohjelma on vasta niin kuin lähtenyt käyntiin ja näitä toimenpiteitä varmaan vasta niin kuin aloitetaan suunnittelemaan. Mutta toivomuksena olisi, että sitten kun me saadaan ehkä näistä tulevista lakiuudistuksista tietoa, todennäköisesti ensi vuoden aikana, ehkä keväällä, niin voidaan sitten näissä, jos ei tähän koulutuskokonaisuuteen, mutta että jossakin asuntolatoiminnan kahvitapaamisessa tai tämän tyyppisessä tapaamisessa käydä läpi sitä, että miten me saadaan se oppimisen tuki myös sinne asuntolatoimintaan kytkettyä. Joillakin se on. Ja se oppimisen tuki on, että asuntolatoiminta nähdään osana oppimisen tukea, mutta joillekin voi olla vielä, että asuntola on ehkä vähän irrallaan, niin miten tämä asuntolatoiminta tukee sitä oppimista ja opiskelijan opintojen etenemistä, valmistumista ja edelleen työllistymistä, niin tähän voimme palata sitten ensi vuoden aikana. Ja se iso tavoite on juuri tämä työelämän ulkopuolelle jäävien nuorten väheneminen, että tällä hetkellä yli 10% valmistuneista nuorista jää työelämän ulkopuolelle ja se on liikaa. Ja se, että he jäävät ulkopuolelle, niin se vaikuttaa myös heidän niin kuin yksilötason elämäänsä merkittävästi. Eli kun ihminen käy töissä, niin silloin on viiteryhmä, johon kuuluu. Todennäköisesti jo elää vähän terveempää elämää, koska aamulla pitää herätä tai mennä sinne vuorotöihin ja silloin ei voi ihan vapaasti tehdä mitä haluaa, vaan täytyy nukkua, että jaksaa sinne töihin mennä. Ja sitten jos siellä työpaikalla on vaikka joku harrastuskerho, sählykerho tai kuntosali tai joku tämän tyyppinen, niin ehkä sitten pitää myös itsestään huolta. Ja tällä tavalla voidaan vaikuttaa sitten ihan siihen kokonaisvaltaisen hyvinvointiin, ehkä sieltä löytyy jopa parisuhdekin ja silloin henkilö osallistuu tähän yhteiskunnalliseen toimintaan, myös käy äänestämässäkin. Eli silloin tämä yhteiskunnallinen osallisuus toteutuu ja tämä on niin kuin se meidän iso tavoite, mitä me tässä ammatillisessa koulutuksessa tavoitellaan. Kiitos. Kiitos Tarja. Jatketaan sitten muutamalla nostolla laadukkaasta asuntolatoiminnasta.
Eli vuonna 2020 Opetushallitus julkaisi tuon laadukas asuntolatoimintaoppaan, joka sitten päivitettiin viime kevään aikana. Ja julkaistiin kesäkuussa asumisen ohjauksen päiville, jotka järjestettiin ammattiopisto Spesiassa Järvenpäässä. Ja tuo opas löytyy Opetushallituksen verkkosivuilta, julkaisut ja oppimateriaalit -osiosta. Olette ehkä siihen ehtineet jo käydä tutustumassakin. Ja tässä päivitetyssä oppaassa on huomioitu nimenomaan laajennettu oppivelvollisuus sekä nuo vuoden 2022 ammatillisen koulutuksen asuntoloiden nykytilaselvityksen tulokset, joihin Tarjakin tuossa puheenvuorossaan alussa viittasi. Ja tosiaan tämä selvitys on ollut osa Terveet tilat 2028 kokonaisuutta. Ja lisäksi tässä päivitetyssä oppaassa esitellään laadukkaan asuntolatoiminnan käytännön toteutuksen tueksi kehitetty asuntolaohjauksen vertaiskehittämisen VEKE-malli. Ja tästä laadukas asuntolatoimintaoppaasta löytyy kuvaus tästä mallista, mutta tarkempi ohjeistus mallin käyttöön löytyy sitten tuolta Saku ry:n ylläpitämästä Hyvinvoiva AMIS-menetelmäpankista. Tässä mun esitelmässä on linkit näihin kaikkiin materiaaleihin, mihin mä tuossa mainitsin, ja tosiaan nämä diat voi laittaa sitten jakoon tämän tilaisuuden jälkeen. Tuossa laatikkokuviossa nyt näkyy tuo laadukkaan asuntolatoiminnan kokonaisuus, jossa on yhteensä 8 laatusuositusta. Ja tämä päivitetty versio ei tuonut näihin varsinaisiin laatusuosituksiin niin kuin muutoksia, että ainoastaan täydennyksiä noihin asioihin liittyen, mitkä tuossa nostin. Ja vilkaistaan nyt tässä kohtaa näistä 3 laatusuositusta vähän tarkemmin, jotka ovat keskiössä tässä asuntolatoiminnan ABC-hankkeessa ja hankkeen tarjoamissa koulutuskokonaisuuksissa. Laadukkaan asuntolatoiminnan yksi tärkeä kriteeri on se, että asuntola on viihtyisä ja turvallinen niin asujilleen kuin työntekijöilleen. Ja tällä tarkoitetaan laajasti fyysistä, psyykkistä, sosiaalista ja pedagogista turvallisuutta. Turvallisen asuntolatoiminnan perusta on säännöllisesti huollettu ja ylläpidetty kiinteistö, jossa sitten asuntolan asukkaiden kanssa yhteisesti laadituilla toimintakäytänteillä ja järjestyssäännöillä edistetään sitä asumisympäristön turvallisuutta ja viihtyisyyttä. Ja tärkeää on, että niin henkilöstö kuin asukkaat perehdytetään näiden asioiden hoitamiseen. Ja nämä 3 turvallisuuden osa-aluetta, eli fyysinen, sosiaalinen ja psyykkinen, pitäen sisällään turvallisen rakennuksen ja laitteet, osallisuuden ja osallistumisen mahdollisuudet sekä luotettavan aikuisen tarjoaman tuen, niin nämä luovat sitten osaltaan pohjan pedagogisen turvallisuuden rakentamiselle, jota asuntola oppimisympäristönä tarjoaa. Ja tämä suositus asuntolasta viihtyisenä ja turvallisena ympäristönä pohjaa lakiin ammatillisesta koulutuksesta. Yhtäältä sinne pykälään 80, eli opiskelijalla on oikeus turvalliseen opiskeluympäristöön, ja toisaalta pykälään 94 opiskelijan velvollisuuksista. Ja tähän jälkimmäiseen pykälään tuli vuonna 2022 täydennys siitä, että opiskelija omalta osaltaan myös huolehtii turvallisen ja terveellisen opiskeluympäristön toteutumisesta. Toinen laadukkaan asuntolatoiminnan osa-alue, jonka tähän nostan, on asuntola monipuolisena oppimisympäristönä. Sieltä näköjään
Ja mä katsoin, että puuttuiko sieltä jotain, mutta ei puuttunutkaan. Eli hyvässä asuntolassa yhdistyvät niin oppiminen kuin asuminen. Ja asuntolatoiminnassa voidaan oppia ja opiskella hyvinkin monenlaisia asioita liittyen sekä arjen taitoihin että sitten ihan siihen omaan alaankin opiskeluun. Ja samalla opitaan niitä elämässä ja yhteiskunnassa tarvittavia taitoja. Vapaa-ajan toiminta voidaan tarvittaessa suunnitella tavoitteellisen oppimisen näkökulmasta ja tässä voidaan hyödyntää esimerkiksi järjestöjen tarjoamia koulutuksia, joihin voidaan sitten aktiivisesti ohjata asukkaita osallistumaan. Vapaa-ajan toiminnassa huomioidaan myös mahdollisuudet kehittää opintoihin liittyvää osaamista ja näyttämistä. Esimerkiksi vaikkapa kiinteistön turvallisuusohjeet voidaan toteuttaa osana asuntolassa asuvien opiskelijoiden opintoja. Kolmas ja tämän esityksen osalta viimeinen laadukkaan asuntolatoiminnan osa-alue, jonka nostan, on osaavien ohjaajien merkitys. Koulutuksen järjestäjän olisi hyvä olla tietoinen siitä, että millaista ajantasaista osaamista asuntolahenkilöstö tarvitsee sekä sitten mahdollistaa osallistuminen täydennyskoulutuksiin aina tarpeen mukaan. Osaaminen mielen hyvinvointiin liittyvien asioiden tunnistamiseen ja tukemiseen tulisi varmistaa ja täydennyskoulutuksiin tulisi sisällyttää muun muassa opiskelijoiden hyvinvointiin ja yhteisöllisyyden kehittämiseen liittyviä sisältöjä. Ja ohjaajan työnkuva olisi hyvä olla selkeästi määritelty ja kirjattu. Tässä oli tosiaan kolme nostoa näistä asuntolatoiminnan laatusuosituksista ja pian te pääsettekin kuulemaan näistä asuntolatoiminnan ABC-hankkeen tarjoamista mielenkiintoisista koulutuksista. Mä lyhyesti vielä markkinoin tähän Tarjan ja minun esityksen loppuun opetushallituksen tarjoamia ajankohtaisia materiaaleja ja tulevia tilaisuuksia. Me lokakuun puolella järjestettiin webinaari kouluterveyskyselyn 2023 tuloksista ammatillisessa koulutuksessa ja nuo materiaalit löytyy tuolta tapahtuman verkkosivulta. Eli voi halutessaan käydä niihin tutustumassa. Ja ihan pian, eli huomenna 8. marraskuuta, meillä on tulossa oppilaitosyhteisön hyvinvoinnin iltapäivä kahvit kello 14. Ne järjestetään Teamsissa. Niihin ei tarvitse etukäteen ilmoittautua. Eli voi ihan, jos kalenteriin sopii, niin tulla kuulolla ja keskustelemaan. Aiheena on yhteisöllinen opiskeluhuolto silloin, kun asiakkaana on aikuisopiskelija. Ja vuoden viimeiset oppilaitosyhteisön hyvinvoinnin iltapäiväkahvit me järjestetään sitten 29. marraskuuta kello 14. Ja silloin meillä on iso paketti aiheena opiskelijoiden osallisuuteen, tuutortoimintaan, opiskelijakuntatoimintaan ja huoltajayhteistyöhön liittyvien asioiden parissa. Lämpimästi tervetuloa myöskin sinne. Mutta tässäpä minun ja Tarjan kokonaisuus. Kiitos paljon, kun päästiin mukaan kertomaan ja osallistumaan. Ja mä annan nyt puheenvuoron sitten hanketoimijoille. Mä suljen tästä tämän jaon. Kiitos paljon Tarjalle ja Tiinalle. Saatte tosiaan materiaalit myös näihin dioihin tämän infon jälkeen. Jatketaan täältä. Eli sitten kerron vähän tästä hankkeesta ylipäänsä, että mikä tämän hankkeen tavoitteena on. Eli hankkeen tavoitteena on tarjota osallistujille tietoa ja käytännön työkaluja sitten ihan sinne asukkaiden kohtaamiseen ja heidän kanssa toimimiseensa. Sitten on myös tavoitteena tarjota osaamista haastavan vuorovaikutuksen kohtaamiseen ja asuntola-asumisen arjen rakentamiseen siellä arjen työssä. Yksi tavoite on sitten myös antaa tietoa asuntolaohjaajille asukkaiden opiskelun ja tasapainoiseksi aikuiseksi kasvun tukemisessa. Sitten on tarjota tietoa nuorten mielenterveysongelmien tunnistamiseen sekä siihen mielen hyvinvoinnin
hyvinvointiin liittyvään osaamiseen. Ja viimeinen, mutta ei vähäisin tavoite on tarjota osallistujille tietoa siitä, että miten se asuminen on osa ammattiin opiskelun kokonaisuutta sitten laajemmin. Kohderyhmänä tässä hankkeen koulutuksissa on asuntolaympäristöissä toimivat henkilöt ihan laajasti, ja sitten on myös perusopetuksen sekä toisen asteen opetus- ja ohjaushenkilöstö. Et kaikki on tervetulleita osallistumaan tämän hankkeen koulutuksiin. Hankkeen toteutukset sen verran, että tämä hankehan on tosissaan alkanut tuossa tämän vuoden toukokuussa ja päättyy sitten vuonna 2025 kesäkuussa. Kaikki hankkeen koulutukset toteutetaan sitten tämän ajanjakson sisällä. Rahoittajana toimii tässä hankkeessa opetushallitus. Ja tässä hankkeessa järjestetään tosiaan 4 koulutusosioa. Jokainen koulutusosio on eri teemainen ja järjestetään sitten 2 otteeseen samaan sisältöisenä hankkeen aikana. Ja jokainen näistä 4 koulutusosioista on 2 opintopisteen laajuinen. Ja nämä koulutukset järjestää yhteistyössä Liveen, Spesian ja Kiipulan ammattilaisten kanssa. Et jokaisesta organisaatiosta on sitten kouluttajia jokaisessa koulutusosiossa. Ja jokaisessa koulutuksessa on myös mukana kokemusasiantuntija kertomassa sit siitä opiskelijan näkökulmasta siihen aiheeseen liittyen. Ja osallistuja voi osallistua joko 1 koulutusosioon tai sitten kaikkiin 4, että ollaan katsottu silleen aikataulut, että osallistuminen kaikkiin 4 koulutusosioon on myös sitten mahdollista. Ja nämä kaikki koulutukset järjestetään verkossa, että tapaamisalustana toimii Teams ja sitten koulutusalustana toimii Housepace, että se on tosi osallistuva ja oikein yksinkertainen alusta myös osallistujille sekä kouluttajille. Se on käytössä sitten näissä kaikissa koulutuksissa. Ja kaikki nämä 4 koulutusosioa alkaa nyt ensi keväänä 2024 ja sitten ne toiset toteutukset on ripotellen sitten 2024 syksyllä ja 2025 keväällä. No sitten olisi ensimmäisen koulutusosion esittely. Onko sieltä Pekka esittelemässä? Joo, moi kaikille. Ja mulla on ilo ja kunnia esitellä ensimmäinen koulutusosio teille. Meitä on siinä 3 kouluttajaa, Paula Maunula Kiipulasta, Hanna Halminen Spesiasta ja Pekka Pakkala, eli minä Livestä. Teemoja meillä on neurokirjo, vahvuusperustaisuus ja erityisen tuen ABC. Ja nämä tapahtuu sillä lailla, että 2 koulutuspäivänä näitä molempia käsitellään, näitä kaikkia käsitellään tässä. Neurokirjoon kuuluu tämmöisiä asioita kuin tunnistaminen ja tukeminen. Ja ylipäänsä kysytään, että mitä neurokirjoon kuuluu. Sitten puhutaan myös aistitiedon käsittelystä. Nämä on siis Anna Almisen osuutta. Minä puhun tämmöisestä kuin vahvuusperustaisuudesta. Siinä kuuluu muun muassa positiivinen vuorovaikutus, mahdollisuuksien kautta pedagogisiin kokonaisuuksiin ja hahmottamisen edellytykset. Puhun myös narratiivisesta otteesta, sanallistamisesta ja toivottavasti en pelkästään puhu, vaan me keskustellaan näistä asioista. Kiipulasta Paula puhuu sitten erityisen tuen ABC:stä, eli hän esittelee konkreettisia välineitä ja materiaaleja, jotka liittyvät näihin 2 neurokirjoon ja vahvuusperustaisuuteen ja kaikkeen muuhun. Eli tällaisia käytännön keinoja, erityisen tuen keinoja. Siinä on koulutusosio 1 pähkinänkuoressa. Kiitos. Kiitos, Pekka. Sitten täällä olisi koulutusosio 2, pedagoginen turvallisuus. Onko Joni paikalla? Joo, toivottavasti näkyy ja kuuluu. Terve vaan kaikille. Ja koulutusosio 2 on tarkoitus käydä sitten läpi vähän pedagogiseen turvallisuuteen liittyviä teemoja. Kouluttajina meitä toimii tässä Triin Vares Spesiasta, Katja Uotila Livestä ja sitten Joni Hinkkala, eli minä täältä Kiipulasta. Ja oikeastaan tuossa OPH:n
esitysmateriaalissa tulikin aika kattava kuvaus tästä pedagogisesta turvallisuudesta, mitä siinä koulutuksessa on tarkoitus käydä läpi. Eli tarkoitus olisi kouluttajien toimesta yhdessä koulutettavien kanssa käydä läpi semmoinen aika kattava kuvaus siitä, että minkälaisista kokonaisuuksista se turvallisuus siellä oppilaitoksessa ja asuntolassa rakentuu ja miten niin kuin työntekijä voisi omalla toiminnallaan vaikuttaa siihen turvallisuuteen niin, että se tunne ja turvallisuus siellä yhteisössä kohenisi ja menisi oikeaan suuntaan. Ja noihin teemoihin sitä turvallisuutta on pilkottu tuommoisiksi kokonaisuuksiksi, mitä sitten lähdetään kahlaamaan läpi ja katsomaan, että mitä noiden otsikoiden takaa löytyy, unohtamatta kuitenkaan ehkä sitä tosiasiaa, että parasta turvallisuutta on kuitenkin sitten aina se mikä tällä hetkellä yhteiskunnassakin rajusti keskusteluttaa, eli se opiskelijahyvinvointi ja se opiskelijahyvinvoinnin suunnitelma. Ja jotenkin jos siinä aina onnistutaan, niin se tarkoittaa kyllä monesti turvallisuuden näkökulmasta pelkästään positiivisia asioita. Mun puolesta tervetuloa koulutukseen mukaan. Ei muuta. Kiitos, Joni. Sitten täällä olisi koulutusosio 3, eli mielen hyvinvointi ja tunnetaidot. Hei vaan, mä oon Jussila Virpi ammattiopisto Spesiasta ja Maijakin on täällä linjoilla, niin aloitatko sä, Maija? Me ollaan molemmat tässä Hannan ja Niinan lisäksi niin kouluttamassa, niin aloitatko sä vaikka? Joo, me ollaan tehty sellaista työnjakoa, että mulla on noita haastavia tilanteita. Ja ajattelin koota tämän minun opetushetkeni sillä, että kerron, miten haastavia tilanteita voi käsitellä. Sitten joitakin työkaluja reflektio, että jos ne on kauhean vaativaa sille henkilökunnalle, ettei jäisi päähän kauheasti pyörimään. Semmoisia työkaluja, millä sitten ehkä pääsee irti, ettei tarvitse vie kotiin niitä vaikeita asioita. Sitten myös sitä, että kuinka niissä tilanteissa voi toimia, että sitten jos tapahtuu yhtäkkiä joku semmoinen tilanne, niin että olisi joku työkalu, että mitä just sillä hetkellä voisi tehdä. Ja sitten myös ennaltaehkäisyyn liittyviä asioita, että mitkä seikat voisi auttaa siihen, että ei pääsisi syntymään näitä tilanteita. Suurin piirtein näitä asioita. Joo, ja Niinan osuus on enemmän tämä kohtaaminen ja vuorovaikutus ja mitä asioita siinä on hyvä ottaa huomioon. Ja mulla on sitten toi motivaatio ja siihen erityisesti tässä voisi vielä olla nämä mielen hyvinvointi ja mielenterveyteen liittyvät asiat, että siinä mun osuudessa tullaan jonkin verran käsittelemään ihan myös yleisimpiä mielenterveyden häiriöitä ja miten ne näkyy opiskelijoilla ja mitä on hyvä huomioida ja milloin esimerkiksi on tärkeää vaikka ohjata terveydenhoitajan vastaanotolle. Ja tämän tyyppisiä asioita käydään läpi. Et se on hyvin sellainen, mä sanoisin, että jopa niin kuin vähän yleissivistäväkin, mutta nimenomaan niin kuin asuntolatoiminnan näkökulmasta käydään läpi niitä asioita. Siinä lyhykäisyydessä varmaan tämä meidän osio. Kiitos. Kiitos Virpi ja Maija. Sitten täällä olisi viimeisenä koulutusosio 4. Asuntolan toimijat oppimista ja opiskelua tukemassa. No niin, terve vaan. Ja viimeisessä osiossa päästään sitten tämmöiseen asuntolapedagogiikkaan, jos sitä semmoiseksi voisi sanoa. Eli tuossa tuli tuossa Heikkisen Tarjan esityksessä jo esille että laatusuositusten mukaan asuntola tarjoaa monipuolisen oppimisympäristön. Ja sitten ammatillisessa koulutuksessa toki meidän täytyy miettiä, että mitä se tarkoittaa se monipuolinen oppimisympäristö, mitä se on kenellekin ja miten meidän tulisi sitä asuntolaa niin kuin nähdä ja miten sitä voisi hyödyntää tämmöisen oppimisen alustana
tai oikeastaan miten sitä voisi hyödyntää sitä ammatillisen oppimisen tukena. Ja tuossa on meidän aihealueet ja kouluttajatkin näkyy tuolla. Me on jaettu näitä keskenämme, että jos mä aloitan tuosta, niin ruori on oikeastaan oma juttunsa. Se on tämmöinen, minkä löydätte vaikka googlaamalla netistä, jos ei ole tuttu. Se on tämmöinen itsearvioinnin ja arvioinnin väline siitä, että minkälaisia tuen tarpeita varsinkin erityisopiskelijoilla sitten koulupolulla voi olla. Ja siellä on paljon semmoisia persoonallisia tai henkilökohtaisia tekijöitä sitten käydään läpi, joita erityisesti voidaan asuntolassa oppia. Taas viittaan tuohon Tarja Heikkisen esitykseen, siellä tuli nämä harrastukset, joiden kautta voidaan ehkä sitä omaa minäpystyvyyttä laajentaa tai katsoa sitä omaa osaamisen kirjoa vähän laajemmin. Siellä on sosiaalisten suhteiden oppimista, mikä on aika tärkeä asia, kun mennään sitten tuonne työpaikoille. Ja kolmantena sitten voi ajatella, että kaiken kaikkiaan niin tuetaan tämmöistä itsenäistä elämää, joka sekään ei ole ihan selkeä kaikille nuorille, olipa sitten erityisen tuen tarvitsija tai ihan kuka hyvänsä. Sitten onnistunut oppimiskokemus ja itsenäistyminen liittyy siihen, että miten asuntolatoiminnassa voidaan tätä niin kuin oman minän ja toiminnan kehitystä viedä eteenpäin edelleen niin kuin petrata. Ja sitten viimeisenä ehkä voisi mainita tuon asuntolapedagogiikan, jos sitten mietitään esimerkkien kautta sitä, että miten sitä asuntolassa tapahtuvaa toimintaa voi systematisoida niin, että se oikeasti tukee vähän niin kuin ytoaineiden tyyppisesti ammatillista koulutusta ja siinä pärjäämistä. Ja tietysti on erilaisia koulutusmuotoja, perustutkinnot, valmentavat koulutukset ja niin edelleen. Ja voi niin kuin ajatella, että vähän eri asioita tehdään. Ja toki sitten se, että kun me nähdään se asuntolaoppimisympäristönä, niin pitää myös miettiä, että minkälaista osaamista sitten pitää olla. Minkälaista osaamista pitää olla asuntolaohjaajilla siinä, miten opettajat tai opetushenkilöstö voisi siinä olla mukana siinä toiminnassa. Ja sitten tietysti, että miten tätä koko systeemiä pitää johtaa niin, että se johtaisi oikeisiin oppimistuloksiin. Meillä, niin kuin näkyy tuossa, niin ensimmäinen toteutus on tuolla maaliskuun loppupuolella ja sitten huhtikuun alussa ja sitten toinen toteutus keväällä 2025. Ja meillä on sitten puhumassa tai esiintymässä miten vaan, niin paitsi minun näköisiä ihmisiä, niin myöskin paljon käytännön toimijoita, eli niitä, jotka siellä asuntolassa oikeasti ohjaa ja sitten niitä opiskelijoita myös niin kuin mukana, jolloin hekin pystyy tuomaan sitten oman tarinansa framille. Mutta tämmöisiä tässä meidän osiossa. Kiitos. Yes, kiitos. Ja nyt voisin lopettaa tämän tallennuksen täältä.